Morjes, morjesta. Tässä on taas Korreli ja tässä vierelläni seisoo Miroshin. Sano terve YouTuben katsojille. Terve. Au. No joo. Niin tosiaankin tässä on tulossa Adventure Quest Worldsiin aika paljon shoppeja mukaan lukien näitä Dragonfable shoppeja tai shoppi ja Mecha Quest shoppia. No niitä nyt on aika paljon niitä shoppeja, alan niitä luettelemaan. Ja sitten on tuo Birthday Rare Shoppi. Niitä nyt on älytön määrä tulossa. Että kannattaa varautua sitten ostamaan Adventure Coins. Haluaako Miroshin sanoa jotain tässä? Joo, no ehkä sen, että en mä varmaan täällä enempää kuin yhden kerran tuu olemaan. Vai niin? Onko jotain muuta sanottavaa? Jos sanottava? Ei Korreli nyt välttämättä halua. Juu. No. Tuota noin. Mitäs sitten tehtäisiin Miroshin? Selitin noista kuusi. Entä päästäis ensi alkuun mentäis vaikka hakkaa joku bossi? Joo, voitais mentä. Joo, hyvä. Pidä toi äänentaso. Toi on hyvä nytten tällä hetkellä. Pidä toi äänentaso. Joo. Joo, mihin spossiin mennään sitten? Onko ehdotuksia? Kyllä se nyt joku vaikea, että nopeutettais pikkusen. Joku mieluusti sellainen, mikä me voidaan voittaa, tai semmonen, millä on ehkä vähän hialtia. Tai no, mulla on ihan sama. Kunhan se nyt ei oo kauhean mikään megaboss tyyliin. Mikä Doom Knight Overlordi? Niin, tai Ultra Karnaksi tai tommonen. Onko ehdotuksia? Aloitetaanko tuosta perus Red Dragonista? Okei, on yksi dragoni, selvä sitten. Ok, johdanko minä tien vai johdatko sinä? Näytätkö sinä tien vai minä? Näytän kai. Ok. Dodi, mennään sitten. Noin. Tapetaan siis tuo. On yksi. Mitä klassia ajattelit käyttää? Kunin ehkä, koska no se saa mun paljon damagea tehtyä, kun se Dragon Blade, niin sillä on ihan huomattavasti lisää damagea siinä. Okei. Okay. Ok. Minä itse käytän tässä Dark Blood Storm Kingia. Todennäköisesti kuolen, mutta otan sen riskin. Ja noin. Ok, oletko valmis? Aloitatko sinä vai aloitanko minä? Hyökkäämisen. Minä voin aloittaa. Okei. Okay. Tehdään niin. Oho, meitähän devaa kunho. Älä nyt vielä. No mut tuut vaan mahdollisimman nopeasti mun luokse, niin kyllä tää tästä. Itselläkin vähän HP:tä kyllä. Kuoliks sä jo? Et. Mä luulen, että sä kuolit, mä en nähny sua. Nyt alkaa vähän manat loppumaan. Saatana. Vähän mitä tapahtuu? Hää kuolit? No ei se mitään. Tuu takas vaan mahdollisimman nopeasti. Ai hemmet, toi iskee kyllä paljon. Jep. Olis pitänyt ottaa paroti. Mutta kun ei tullut mieleen. Ei mun nimeä noin vaikea kirjoittaa. Ai, multa loppuu. Ei hemmeti. Tehdään näin. Samri. Noniin. Dodi. Tää Evolven Dragon Blade on oikeesti hyödynnyt lohikäärmeitä vastaan toisin kuin mikään muu Dragon Blade. Oh. Okei. Okay. Tämä selvä. Se on hieno juttu.
Dodi, se on kohta kuollut. Onneksi. Aika nopeasti meni tällainen bossi. Joo, tää on ihan helppo. Tai no, kahdestaan ainakin. Noin. Se siitä. It's dead. Mikäs toi on? En tiedä, se on ase, mutta minä ainakin painon nousta, koska en tarvitse sitä. Että niin. No, mitä sitten? No. Otetaanko joku toinen bossi vielä? Näytä se millainen se on. Saatko sä sen sun käteäs laitettua? Oh my ei, god. Ei, se oli se, mikä sä sieltä healerin upgrade shopista se. Aa. Se Celestiasta. Ok. No, mitäs tätä seuraavaksi? Onko joku bossi? Tässä yksi voidaan vielä, katsotaan nyt yhden ainakin ehtii ottamaan vielä, se riippuu vähän siitä, että mitä seuraavaksi tehdään. Miten on se Chaos Lord Red? Kuka Chaos Lord? Chaos Lord Red, se. Ai Chaos, mä en itse asiassa muista missä se on. Tota noin. Mut. Jos tota. Mulla se on ärsyttävää, kun nyt kaikki nekropaikkoja on 50 yhteensä, että siellä on niinku nekrodungi ja sitten siellä on kaikki nekrokaverni ja sellaisia, niin ei muista missä niistä se oli. Niinpä. No, mitäs tätä. Joku bossi olisi kyllä mukava. Kaos, kyllä olisi ihan joku kiva. Joku kaosbossi. Kun mä en muista, missä se Cassandra oli. Vai mikä se oli? Cassandra. En mä muista, miten se sanotaan. Cassandra. No se on aika. Ei se pahaa, mutta siinä voi mennä ehkä vähän aikaa, kun sen tappaa. Ehkä. Ei. Joku bossi. En muista niitä paikkoja oikein. Perhana. Mikäs? Ei tuu. Mikä on se King Claw, mikä se onkaan? Niin, siis tarkoitatko sä sitä, mikä on Legion questissä vai? Mikä? Just se. Mikä se paikka oli, kun mä en muista sitäkään. Sen pääsee ihan suoraan mappiin. Ja mä en käytä mappia itse, et sinänsä huono homma. Täällä ei muuta pelaajia toki aivan muutakaan. No ei kai kukaan tämmöstä hakkaa, tämähän on helppo. Tai en mä tiedä onko sitä helppo, en mä muista. Aloitetaan vaan. Kumbossi, kumbossi. Joo, niinpä. No niin, hyökätään sitten. Voitto. Ai hemmetti, mulla feilas toi isku, mä menetin kaikki manat. Voihan. Vitsi. Oho, nyt tökkii kuva, mut ei se mitään. Noin. Ei hän mitään loppuun. Juu. Kuole. Ai niin, muistuttaisin vielä sitten noita pelaajia. En muistanut viime videossa sanoa, mutta Junin klassi on menossa rareksi aika pian. En muista, oliko se huomenna, mutta sanon nyt näin, että tosi pian. Eli kannattaa hankkia se, jos ehtii. Sekin voisi huomaa, että aika vahva klassi on kahdesta Darkbolt Stormilla ja Kuningilla meni. Mitäs tossa meni? Tai 2 minuuttia Onyx Dragonissa. Jep. No niin. Koittaa nyt kuolla sit jo.
Jaha, se tuottaa välillä healttia. Noin. Joo. Niin, sä halusit jotain noista klasseista puhua, tai jotain sanoa niistä, tai mitä niistä piti oikeastaan sanoa. Oliko se jotain... No, niin. Niin, että niinku, että... Sitä pari klassia, mitä hän suositella, että niinku, että... Aha, joo. Esimerkiksi World Sight, kaikkihan sanoo, että se on niinku ihan paska ja silleen, mutta sit, sitten niinku, että... Olen itse todennut, kun ostin sen kuitenkin. Mutta niin, että sitten siis, se on ihan hyvä. Niin. Kyllähän se riippuu vähän miten käyttää klassia. Jaa, mitä? Vähän älyttömän nopeasti helttiä sillä klassilla, että sille kuilla kuolla, jos ei sitä yritä. Jep. Se riippuu tietysti klassin käyttäjästäkin joskus, mutta se on ihan käyttäjästä myös kiinni ja myös jotkut klassit vaan on oikeasti huonoja. Sille ei voi mitään. Suositteletko jotain muutakin klassia? Mikä se toi? No Battle Magia ainakin suositteisin. Niin uniikkia silleen ja muutenkin hyvä. Totta. Tekee aika paljon damagea. Mutta niin kuin Gorelli jo sanoi, niin kannattaa farmata se. Ei kannata laittaa aaseita silleen, koska se on niin nopea farmata. Totta, tuo on totta. Totta. Se täytyy farmata. Kaikki muistakaa farmata. Se ei sitä kannata ostaa. Se on tuhlausta, koska se on niin helppo saada. Mutta, mitäs klassia itse suosittelen? Mä sanon tämän lyhyesti. Mutta joo, itse suosittelen Darkblood Stormkingia, totta kai. Totta kai suosikin klassini tällä hetkellä, niin sitä suosittelen. Ja minkä takia, niin sen takia, että se saa manaa nopeasti takaisin ja sieltä ei yleensä pääse manaa loppumaan. Ja sitten suosittelen en enää suosittele Royal Battle Magiaa, koska se on suositeltu jo, suosittelen jotain muuta klassia. Suosittelisin Doom Knight Overlordia, mutta se on niin ehkä vaikea saada, koska kaikki ei pysty ostamaan sitä NS-ostamaan, joten suosittelen Mindbreakeria, joka on PvP:ssä aika hyvä klassi, esimerkiksi Juninia ja Pyromanceria vastaan. Jep, se siitä. Se siitä tekstistä. Niin. Tässä on vielä noin pari minuuttia aikaa, suunnilleen kohta. Onko jotain? Mennäänkö? Taitaisi jonkun bossi vielä ehtii. Ehkä ehtii, jos oikein nopeasti päätät, niin ehtii, mutta kohta on aika loppu. Totta kai tässä ehtii ihan varmasti ehtii Red Dragonin vetämään, mutta jos et mitään muuta keksi. Mikä se taas voi? Puolitoista minuuttia. Saattaa ehtiä täällä. Mahdollisesti. Mitä sä etit täältä? Tää on se Cardboard. Mä en yhtään tiedä missä se täällä on, että täällä multa kysyy yhtä. Että mä en tiedä missä kyllä, se on. Kyllä mä sen muistan, ainakin jotenkin. No joo. Se on sitten eri asia, että ehtiikö sen soolomaan. Tässä aika loppui ihan just. Epäilisin kyllä, ettei ehdi, mutta joo. No ei tarvitse vielä. Nyt me ollaan taas jossain ihmepaikassa. Ei kyllä muista, että on näin pitkä, mutta vaan. Joo, se on kyllä aika harmillista, meinaanko. Aika loppuu ihan just. En mä tiedä, kannattaako sinne mennä. Ehkä siellä voi käydä tietysti. No niin, löytyy. Joo, tässä on kyllä sen verran aikaa, että ei tätä valitettavasti ehdi enää sooloomaan. Tai siis tappamaan. Että näin. Mutta hakkaa siinä sen aikaa, sanotaan moro. Sano sinäkin moro. Moro. Moro, jes kaikki.